Mä veen saman vitun polkupyörällä taluttajan, kun noin menee saatana paikasta paikkaa pöö. Saatana. Täällä pystyy polkeen. Polkeen joo. Joo, tonne päin vaan sitten. Katso, löytyykö kotikäynnä. Kotvin aikaa tultu. Aika paha on tää. Touhu. Joo. Kallio on. Muistais, tuliko tää nyt oikeeseen paikkaan. Tosta kun hyppää pyöräselkä, niin saa tuo ilman jarruja helvettiin saatana seuraavaan mäntyyn, että kapsahtaa. Vittu tekis mieli koittaa, mutta en viitti. Joo. Tämmönen pyöräretki. Täällä on saatana hakattu puutakin pois. Mitäs helvettiä tolle on käynyt? On mustunut. Onko se salama lyönyt vai? Onko siinä poltettu jotain vai mikä vittu on tossa tapahtunut? Oudon näköinen. Vai onko täällä ollut tulipalo saatana? Joo. Ei helvet, kyllä vähän niinku... Kyllä vähän sen näköistä on. Oota, kyllä täällä on palannut nyt, on näköjään jo vähän lähtenyt. Onkohan täällä ukkonen lyönyt? Täällä on nää linjat. Linjat menee vittuun kanssa tärisee. Lihas saatana jumissa. Ei helvettä. Sitten meni sekin saatana. Tuke maisemakuva ja ykkönen. Vittuun klabun ja... Mitä? Nää puut ja nää kivekkä nää ei oo ollut tällä. Ne on ollut tässä kohtaa mun mielestä ennen. Ihan tuo asti. Joo. Tässä on sitten joo. Ei saa. Suuren kuoppa. Oo. Ei ollut rutakkoa nyt sielläkään. Vittu tossa on jahkeet kuppoot paikoltaan. Äitä mä oon tiedä kun päästään sinne ihan kohta just luota kuka on. Mappa! Puro mappa! Ja kun vähän jarru toimittiin pyörä lähtis kaikista. Mappa! Mennä niin saatanne jyrkkää. Puro mappa! No no. Päivällä ajelen pitkin kohia. Saatanne jyrkkää touhua. Illalla katselen mojien kuvia. Engas vaan poplaa. Mulla on mapa, mutta mummulla on pyörä. Taas. Mulla on mapa, sillä on mapa, mutta mummulla on edelleen pyörä. Mullahan mapassa vauhti viivat, laitan käymään illalla hiivat. Mapassa on dieseltankki, sillä mä ajelen spermapankkiin. Illalla ajelen mä grillille ja sieltä tilaan nakkisäpylän.